No voi vittu. Tääkin rupes vittuilee. Äsken puhuin ja tossa äsken mä otin tämmösen käyttöön ja tähän kameraan tuli semmonen virhe, tallennusvirhe. Voi perse. Kyllä nää on perseestä nää laitteet, kun nää ei toimi kunnolla, kun silloin kun kuvataan video, niin sit se menee ihan vituiksi se videon kuvaaminen, kun ei toimi. Äskenkin tuli tallennusvirhe. Ja mitä mä olin puhunut siinä? Ainakin 4 minuuttia. Enkä muista yhtään enää, mistä on puhuttu. Ei voi mitään. Sellaista se on. Oikein hyvää keskiviikon aamua vaan tästä. Ja kuvaukset meni äsken niin vituiksi kuin olla osaa. Ei muuta kuin tällaista. Kyllä se tästä. Pikkuhiljaa ja niin. Mulla on ollut toi lahjoitushattu tässä parvekkeella. Niin kuin tuulettumassa, että siitä pöpöt lähtis helvettiin ja pölypunkit muut paskat lähtee pois, niin kyllä se tuulettuu tässä pakkasissa. Tuollaista pitäisikö se kierittää vielä lumessakin, niin sit vainakin olisi puhdas kuin pulmunen. Ja tällaista. Ja mä itse vetelee täällä megaforceja. Eilen illalla ladattiin yksi ja nyt aamulla voi juoda 2 megaforcea, niin kyllä lähtee pärinä. Tää ei ole niin hyvä kuin ES. ES vielä vie voiton. Menneen tullen. Tää on sellaista 2/5 tai 1/5. Ihan paskaa. Tää ei oo niin hyvä. Tässä joku kitkerä maku. Ei oo mun juoma. Ei oo tää Megaforce. ES se mun juoma on. Ja tällaista. Mitäs muuta? Ei tässä muuta. Niin. Ja sitä ei tiedä vielä lähteekö se VT tulemaan kohta, kun kello on jo vähän yli, se on jo 11:05, että katsotaan hetken päästä, mitä tässä tapahtuu ja tällaista. Ei muuta kuin tämmöstä täällä. Ottakaa se hetki. No niin, nyt. Onks kellään tällaista? Tällaista löytyykö keltään? Ei varmaan löydy keltään tällaista. Ai, 5/5, kiitos. Tällaisesta lahjoituksestakin. Tää on kyllä paras. Pitäisikö tällä mennä kauppaan? Joku kuvaisi videon, kun olisi joku asuste vielä tähän ja sit mentäis kauppaan. Ostetaan kaupasta. Näin kuin tunnelmiin. Täältä. Tää.